Joo, se tekes. Huh, onneks teikö nyt tarkkuus? Se focus blast on liika kova jälle. Ajas teikö näkään tarkkuus joka toinen sekunti. Ei saako tässä kohta? Tiedän saako tässä nyt? Ei, vaan nyt. Jop, nyt se tekis, mä väistin. Eilen kun on mennyt näin paljon, niin meillä oli niinku tuon verran. Minähän on Adenderiinin misona. Sä tinkin. Käy meitä 20 tyyppiä tässä on vielä mennyt 7 sekkaa. Meitä oli eilen niinku 6. Hai. Oh. Jee, pakko saadaan mulle joku. Mä kai, mä koitan. 7. 3 rare candy. Mä en saanut mitään rare candy. Tämä 7 maalia. 14. Ja hän on 13 palkkaa. Mä olisin saada tutkijärjestin tuo, että mä en oo tähtä mikään. Juuri. Sitä ennen kirjoittaa. Sukulöitä. Se ei saa tehdä. Tuli ulos. Sukku. Häpt. Kaltikin, kohta. Mä oon puhuttiin aina pistää mikään. Tää tulee koko ulos. Mä sain sen! Sulla on aina liika tuuri näissä. Ainakaan ei tullut. Se leimu pallo. Mun siistiä saada tällainen shine. Heidän vanhukset. Meidän silverkin apeita. Tää tulee koko ajan ulos. Mä saan mitä mä heitän. Kokeilla kultaista. Chanta tu kohdriti. Chishut. Rap. Vai vaat vai sama BMW tässä? Aina on kyllä. Mä annan 5 pallo. Siis tää tulee ihan koko ajan ulos, ihan sama, käytäks mä Maria vai? Se tulee vielä niinku helppo tulla sille. Ei edes ei mennä näin. Hehehei. Mä kokeilen vaan ennen kanssa. Haluatko Jasin tehdä se? Mia? Nää vähän minun mun juttu. Kun mä oon hetänä, niin mennään sinne sillä lailla. 1, 2 jää nyt. Jes, jäi, mennä. Joo, se on sitten heti sen jälkeen. Mä saa pelata. Pöytää nää mestat, jos sä et pyörät. Päätin mun jäst. No, mun ilmainen reitlikku meni siihen. Nyt mun pitää ostaa lisää. No. Mitä? No, sä oot sit seuraavassa reitlikku.
Sitä ei saa enää sen kerran. Kerran? Tää päähän te vesi reisu, niin äkin näkyy isän. Tää ei saa enää sen. Sä olet aika lähe. Käytin kaks kultas marjakin, niin se ei jää banan. Mä heitin vaan tavallisella pallolla sitten rasterin. Tänne ei tukee tältä silloin. Mutta kirjasto alkaa vasta 9 minuutin päästä. Voisi sama käsiä. Tämä on mia. Tämä Jennifer. Jennifer. Shit. That's nice. Jännästä! Inno teki. Eikä sä tuota ylipäin tässä missä. 694. Mä sanon yhtään erkeä. Tää on mun toka. Tääpä Gardevoir. Tata. Paista enää pian uudesta. Minkä se avataan ihan. Ah, bol, bol, bol. Anna. Mä siis... Hienoa ajatus. Käy paistaa Alex. Siis ah? Alex telefonat vaatis. Nyt pyykin mun vaat. En lava. Kyllä sä ajat. Mä en bol, bol. Kiin chimikon aza ino maadarun. Bazı ne yapıp işte hafta tutmayın gerek. Alamana başlamam mı? Ha. Ben bunu da para atalım mı diyeyim. Evet. Burası mı kasaydı? Bağıyarı beta geldi. Ne? Hadi gel. Çağırılan atar tabi. Önce iyi ekle yine. Ne hal yatarsın? Bir sefer var mı? Dolar var iken bir sefer. Pasti çağırdı abi. Çağırdı atar pasti. Aha çağırdı atar tutmayacak. Çağırdı atar tutmayacak.
sitten saat maun jäsiä. No nyt on 15. Mun tänä päällä. Kuka pääsi? Mä olen vähän kauemmin, mutta kymppistä asioita hoitaa. Ehtiäkin kuopas päästä. Kuulemme kahden vuoroit ja nukkuu. Mitäkö näitä jaksaa teitä maata? Mikä tyyppi tää on, mutta onko tää haama ja pimeä? Pimeä. Tää fokus päässä saattaa aika paljon. Kolmas tyyppi. Hakkas ja kaksi. Niin kauan mä lopetin väistämisen sit se osu. Mulla on 4 tyyppiä tarjolla. Noniin. Mä olin täällä väistämään pientästä. Vuorot yliässä, että se voi tässä. Sanna nähty. Tähti, kun mä näin sehän. Mä pysy muus vielä, ketä kun nähdään. Mä olen jäänyt, pidän mun liikaa. Tässä on muskeltari. Fossen nää nähty. Ai etselä. Pien mun digi.
fatto, Sergio. Fare tu quelli che nagano questi cani, perché anzia del mondo. E da te inizio? Da te inizio. Mi già un peso. E che stai a mille? E mo' qua. Mä etin tuolle Kultamarjalle Eksanen, että se tuli vähän heti ulos. Viikon pallo. Sama. Ja mä en saanut sitä. Mä heitän niin, että kaikki on osunut, paitsi yksi. Pyöritään tätä kirjasta. No, mä oon näkyy. Mä oon iskunut näkyy. Ma si è stata tu? Davo stata per sport. Carso va a dire. Doni Arsta, mosso costa spalla, mi sta spalla. Ai, mosso la capanna da mutti. Capisci, sai che muore. Bene, mi ha molto sacco, diciamo. Davo stata. Keltaista on järjestä, niin käy ottaa kaikki saada. Mennä saa enemmän palloa. Noin muut, ketään kuulostaa, ei kun ne mennyt tähän seuraavaan paikkaan. Koska mä pitää mennä noita kans mieluummin. Mitäs kirjasta oli ketä? Oho. Mitäs se meidän mielestä? Ei kun ne on vieläkin siellä. Tää on alkanut vasta kolme huomisesta. Pyörätään tänään paikassa klassiasta.
Ja mask. Muista sä oot pienempi 12. Ei se oikeeta. Aata vaan. Menossa. Joo. Ootteko menossa sisään? Joo, mutta ei tärkeetä. Joo, se on. Se on niin. Pidesu. Ine. Antana farma. Ine. Antana. Zerde. Ne? Ei voi olla oikeesti. Tuota, mun kassi on täys. Mä en pysty ostamaan. Meina. Mennäänkin pyysyyden, että me siis kerran. Tää on järjestävää. Ole aika. Tää ei oo sisä. No, minuutti. Okei. Minä olen myös paljon. En tiedä riittääkö sitä. Elämä ei pysty kuudella tyypillä. Mä näen täällä monta tyyppiä, joka pelaa. Joo, mutta ne on varmaan jo vetänyt. Entä 8? Jos olisi edes 10, niin pystyn varmaan. No. Ani? Okei. Kyllä varmaan riittää. Tekeekö se focus blast? Jep. Out. See us out and does get it. No, I think we start with us. The cost for us, fellas. Boy, I need more matcha. So I'm going to tie it to my suit because focus blasts. Väistä. Tjena Fabiusen. Tjena. Bära mulle sista Fabiusen, se bara zara berit. Oh, stäkäs. Oh.
Αζερβαϊτζάν. Ένα ξανάρι. Φίλια. Ευχαριστώ. Ω. Ω, στέκεσαι. Είναι σπέσιαλ όσο μου εμπιζάνε. Χαίρε γάδια. Όχι. بالا بعد از این طلایا بهش بده. کوکانا کول داشتم. کوکانا ایتا سیل بهت بینم. طلایی فا بهش بده. Αυτό μου είπε Κάπτεν Μάρια. Θα σαν πάνε Κάπτεν Μάρια, όχι μάνε Κάπτεν Μάρια. Ε, χα, χωσον Μάρια, έρθει πέρα. Θα μου λάσεις εκεί μάνα, θα μου τέχουν χωσκούς. Ε, μας άρθει. Γερίστη.